ei muuta kuin erittäin loistavaa päivää kaikille. Tänään olen täällä vesilintujahissa ja sen verran päästi alakku, että Tomi lähti kävelemään tuonne lammen toista päätä kohti ja minä pumppasin tuon kumivenneen sillä väliin valammeksi tuossa. Ootellut, että Tomi pääsi passiin ja me lähdetään sitten tuonne lammen toista päätä kohti soutelemaan. Ja toivotaan, että joku sorsa sieltä löydettäisi ja toivotaan, että niiden lentoreitti osi Tomin passipaikkaa kohti. Eikä siinä, lähdetään oottelemaan, että Tomi pääsi pelipaikalle. Laitettiin se Jonin kanssa viestiä, että valaimina täällä passissa ollaan. Ja Joni lähtee nyt tätä ranttaa soutelemaan kumivenneellä tuonne eteenpäin. Niin, mutta Jonillekin tieto, että täällä valaimina ollaan. No niin, lähdetään soutelemaan. Tämä on semmonen paikka yleensä ollut aloituksen jälkeen, että melko vaikea kyllä yksinään saada sorsia. Aina kun toinen menee passiin ja toinen vähän ajeloo, niin mahdollisuudet parannu. Tässä on sorsat jostain syystä, niin tahtoo olla avoveellä aina, niin niitä on melko mahdollista kyllä muuten saa. Ja tuossa se on. No niin, siitä hienosta tilanteesta päästiin yksittäinen sorsa ampumaan alas. Tilannehän itessä eteni sillä tavalla, että Joni tosiaan kiersi tuota lamppaa ja sieltä varmaan semmonen suurin piirtein kymmenkunta sorsaa
aika hyvältä holta lähti tulemaan suoraan kohti. Tässä tämmönen kappeikko kohta tulee, niin aika tuosta keskeltä hyvä ampumamatkan päästä pääsi ampumaan. Ja kaksi kertaa ampui ja sorsa tuli tosiaan sitä alas. Ja haavakoksi kuitenkin sitä sattui jäämään ja sehän paineli tuonne toiselle puolelle heinikkaa koheen. Ja onneksi Joni sattui tuossa kohtuu lähellä olemaan, niin kumiveneellä sitten lähti kahtomaan, että missä kohdassa se sorsa on. Ja siitähän onneksi saatti se ylös ja Joni sitten viimeistelylaukkauksella haavakkosorsan siitä saikellahtamaan maatipuoli ylöspäin. Ja sorsa saatti kumivennen kyytti. Kaiken kaikkiaan oikein hieno tilanne tässä saatti aikaiseksi tälle metäisyysreissulle. Mutta kiitokset, että katsoitte videon ja tästä lähdetään vielä yhdellä toisella lammella käymään reissu tekemässä vesilintuja kahtelemassa. Ja mutta mepä nähdään kuitenkin seuraavan jakson parissa. Se on moro.